Hyvät katsojat ja kanavamme tilaajat, tervetuloa tämän uuden sarjamme pariin. Tenerife Road Trip 2022, jossa kiertelemme täällä saarella erinäisissä paikoissa noin 3 viikon ajan. Tämä on erityisesti tehty kaikille matkailijoille, mutta sopii myös oikein hyvin karavaanareille. Eli kaikki ruokaisille hyvää tarjontaa luvassa. Hyvät katsojat, pääsette nyt kanssamme todella loistavalle uimarannalle tuonne Playa de las Teresitasiin. Siellä näemme myös upean puskaparkkipaikan karavaanareille. Tervetuloa mukaani matkaan! Saapuneet Puerto de la Cruzista tänne saaren pääkaupunkiin Santa Cruziin ja menemme tällä kertaa tätä kautta sinne Playa de las Teresitasen hiekkarannalle. Toinen reittihän sinne on tuolta yliopistokaupungin La Lagunan kautta. Sieltä pääsee sitten Ruz del Carmeniin ja edelleen Anakan vuoristoon, josta voi laskeutua tuonne Playa de las Teresitasin rannalle. Tämä pitkä mäki on varmaan monille tuttu, jotka ovat saarella käyneet. Kaikenlaisia ihmeellisiä asioitahan täällä voi nähdä. Tässä tuo jonglööri on valoristeyksessä tekemässä esitystään ja heti kun pääsemme liikkeelle, niin hän keräilee vähän hattuunsa palkkiota. Santa Cruzista sanotaan, että se on kaunis ja tunnelmallinen espanjalaiskaupunki. Täällähän on väkiluku noin 205 000 asukasta. Varmaan tuossa äsken jo huomasitte, että täälläkin on parkkipaikat autolle tosi tiuhassa. Pyöräilijöitä on myös paljon täällä liikenteessä ja heitä näkee tuolla vuorillakin paljon, joskus melko isoissa porukoissakin pyöräilemässä. Sellessani, mihin tämän meidän auton jätän parkkiin, näin ilokseni tuossa heti oikealla runsaasti puskaparkissa karavaanare. Sillä vähäisellä kokemuksella, mitä itselläni on puskaparkkeilusta, niin tämä olisi ehkä meille ainakin ihan ykköskohde. Vain noin 10 kilometrin päässä Santa Cruzista ja tuossa vieressä on sitten San Andresin, onko se kaupunki vai kylä, mutta siellä on kaikki palvelut, mitä tarvitaan, ravintoloita, kauppoja ynnä muuta. Koviahan nämä pyöräileekin nämä teneriffalaiset ja tuolla on lisää näitä matkailuautoja, aika reipaskin joukko. Olisiko tässä kaiken kaikkiaan on parisenkymmentä? Kävelen vielä kattoo, että olisiko siellä yhtään suomalaista. Tällainen pikainen vilkaisu, niin ei ainakaan vielä osoittaa sitä. Täällä olisi yhtään suomalaista, mutta jatketaan tutkimusmatkaa. Niinpä niin, kyllähän tässä ihan huippupaikoilla saa karavanarit olla puskaparkissa. Ihan tuossa rannan tuntumassa, olisiko sinne noin 50 metrin matka maksimissaan tästä.
Saattoi olla, että olen tavannut tämän auton jo aikaisemmin vuoritte täällä Rutsin aallonmurtajalla. Vapaa parkissa sielläkin. Juu, eli tähän otantaa ei saatu sitten yhtään suomalaista matkailukulukinnettä, mutta kenties seuraavalla kerralla sitten. Tuo onko taitavasti autonsa sijoittelee, niin ehkä sen saa tuohon varjoon palmujen allekin. Kevyen liikenteen väyläthän täällä on sitten aivan loistavia, kuten kaikkialla yleensä Espanjassa. Ranta on siis tekemällä tehty, mutta on sitten tehty heti kerralla komeaksi. Totta kai täältä löytyy sitten useitakin jäätelöjä. Olutpaareja niitä kaipaaville, ja meitähän on sitäkin sakkia joku verran karavaanareissakin. Tuonne oikealle käännä, niin sieltä löytyy pari alusta lisää tuolla merellä. Nyt olen suunnilleen keskellä tätä rantaa ja kuvaan tuohon suuntaan. Hetken päästä otan tuolta toisesta suunnasta. Ja tuolla toinen mokama lisää tätä upeata rantaa. Kerrassaan upeaa. Äsken kun kuvailin noita karavaanareita, niin jututtiin siinä erästä saksalaista nuorta paria. Ja he olivat olleet siinä muutaman päivän, mutta kertoivat, että jotkut ovat olleet jopa 4 päivää siinä. Eli varsin varteen otettava puskaparkkipaikka, vaan mitä sanoo katsojat. Veden lämpötilasta mulla ei ole mitään tietoa, mutta matala ranta, niin varmaan kovin lämmintä on vesi. Uimaansa paljon on porukkaa. Selvittelin vähän asiaa ja sain tietää, että keskilämpötila vaihtelee talvella 18 asteen ja muun vuoden ajan 22 asteen välillä, mikä tekee siitä upean luonnon uima-altaan, jossa voi nauttia uimisen ja mereviiden eduista. Täällä on ainakin toinen juottolo ja ihan näyttäisi, että tuolla vähän kauempana on vielä kolmaskin. Eiköhän niille kaikille täällä asiakaskuntaa riitä. Joku karavaanari siellä on lähdössä nyt liikkeelle. Onko tulossa tänne, tuolla palmujen takana. Taitaa jäädä tuohon seisomaan. Tuoltahan se sitten olisi minunkin löydettävä. Meidän autovuokko jäi sinne varjoon istumaan. Nyt on aika lämmin päivä. Tuossahan sitten voi käydä suikkussa, jos haluaa, niin ihan huoletta. Nuo tytöt äsken kävi siinä. Vielä sieltä tulee vettä huuhdellaan uimaan sun. Hän tuo pulu langalla istuu ja tuonnehan serpentiinille meidän olisi sitten suunnattava itsemme, kun lähdetään anakkaan. Mitenkä sointuukin tuohon laapakivestä tehtyyn aitaan tuo valkoinen matkailuauto ja heti tuolla oikealla vielä joku pieni rakennelma, jossa punaiset pensaat kukkivat oikein mallikkaasti. Nyt tietämme tämän loistavan rannan ja puskaparkkipaikan taaksemme ja lähdemme tästä jatkamaan matkaan tuonne toiseen vuoristoon Teneriffan saarella, eli Anakaan. Tervetuloa sinnekin mukaan ja matkaan seuraavassa jaksossa. Thank you.
Muzzo Ratsias, Playa de las Teresitas, Tenerife. Tässä jo kohta ohitamme San Andreasin kaupungin ja siitä sitten jatkamme matkaan edelleen tuonne Anakan vuoristoon. Sieltä tulee seuraava jakso, jonka numero on 10. Maisemastahan erottuu, että kalliot ovat jyrkkiä ja rosoisia. Myös erittäin vihreätä täällä on. Kasvistohan on täällä rikas ja erittäin monipuolinen. Tällaisia valtavia kaktuspensaita näki siellä täällä. Nyt on alapuolellamme takanana pikkupykylä, joka on Anakan maaseutupuiston suurin asutuskeskus. Se sijaitsee erittäin tärkeässä luonnonpuistossa Teneriffan koillisosassa. Nyt olemme laskeutuneet tänne alas rantaan, joka tuntee nimeä Playa del Rocue de las Bodegas. Ja näillä terasseilla on ihmisillä tapana tulla päivittäin tänne muualta syömään. Tällä oikealla puolella tämä ranta on erittäin kivikkoinen ja karikkoinenkin varmaan. Täällä on sellainen pieni erikoisuus, että täältä voit vuokrata matkailuvaunulle tai autolle loossin. Nyt ajelemme tietä, jonka yllä ovat nämä laakeripuut. Olemme matkalla Centro de Visitantes del Parque Rural de Anakaan. Aivan mahtavaa kävellä täällä ja hengittää puhdasta ilmaa 40 miljoonaa vuotta vanhassa laakeripuumetsässä. Peukkuta, jos pidit videosta ja muistat tilata kanava. Kiitos sinulle.